Heipä hei mustut ja mulkut. Pimpsi Drive ja kampanjassa ollaan. Viimeksi ajeltiin vähän kisoja ja kuskattiin pakettia ja muuta. Kertaa ajetaan kisaa näköjään ja jälleen kerran. Sama kaveri kuin viimeksi. Tai ainakin auto on sama. Nyt vähän vaihdetaan vähän. Hei! Pilleri. Se ei nyt ollut yhtään reilu temppu toi. Tää siis vähän varoo sitä, koska se tykkää halia vähän lähemmin. Ei halimisessa mitään muuta, mutta kun pitäisi mielelläni autoni silleen niinku oikeinpäin. Nyt se pöllyttelee noin paskat mun tuulilasiin. Näet tätä yhtään mitään. Mennään tälle vähän aikaa täällä ihan suosiaalla täällä peräpuolella. Katsotaan miten tää toi ajelee niin vaarallisesti tuolla, niin Ops. Ei tainnut mennä mitään rikki. Jessus sentään. Ehkä oikeastikin parempi, että mä oon tässä perässä, koska jos mä olisin tossa ollut edessä, niin se olisi pasauttanut mun ahteristoon niin, että olisi hampaissa asti soinut pallalaikka. Mä en kyllä varmaan tuu voittaa tätä tehtävää, koska se se mennään tuon niin saakelin kovaa. Mä en uskalla ajaa noin kovaa, mitä se vetää. Voinko mennä tuon tielle? Aha! Ei tää puoltaa! Mä oon rengas paskan. No ei niin päin distiis. Tää on kyllä hävitty peli, koska mulla on mennyt ripustukset tosta toista renkaasta. Nyt meni rengas puhkikin vielä kaiken lisäksi. 7/20. Katon kautta ympäri kiven päälle. Siihen jäi. Voi reikäleipä. Okei. Mä voisin yrittää. Ei se, se on kyllä nopea kaveri ajelma. Voisinkin yrittää olla ilkeä ja yrittää kipata sen nurin tässä heti alussa, niin mutta en mä oikein saa kiinni sitä niin, että on se. Ehkä mun täytyy se kanjonin asti, tai siihen syvempään rotkoon, tai kapeampaan rotkoon niin asti, tähän asti mennä nätisti vaan perässä. Nyt sitten yritän etsiä. Sehän kun se pöllyttää niin perhannasta. Yritän etsiä semmoisen paikan, missä voin päästä sitä joko ohitte tai saada kipattua sen reitiltä pois. Ops. Jessus, mitkä pudotukset täällä on. Nyt mä oon taas paskana jotain. Tai ehkä ei olekaan. Tos se ajaa kova. Jaha. Nyt meni rengas puukki. Ja tämä puoltaa. Ei tämä toimi. Tämä on vaikea tehtävä. Tämä on ihan hullu vaikea tehtävä. Tiedäs mitä tuo edessä on, että onko se silleen semmonen paikka, missä voisi yrittää saada sen kiinni. Ei saanut kipattua nurin sitä. Täällä on kiviä. En tiedä, olisiko tää parempi ajaa ratin kanssa. Pitää testata sitä jossain vaiheessa, jos näyttää sille, että tää ei onnistu tämä tehtävä. Jops. Jops. Nyt nätisti. Tosin kovin nätisti pääse menemään, mutta vähän nätimmin pääsee kuin nyt täysiä, niin tästä tuli toinen. Ei tullut vielä. Tässä mistä tulee seuraa semmonen hyppy. Joo. Täysin väärin meni siihen. Perkele. Liian myöhään hoksasi, että siinä on.
nyt käy huonosti, koska ei käynytkään, se olikin matalempi tai tommonen, se oli mäki eikä pelkkä pudotus. Ja nyt on taas ohjauspäin, helvetti. Ei hitto, tää on paskana tää auto taas. Puolta aika sikana. Se on mennyt jossain kaukana. Tai menee jossain kaukana jo se. Toinen jannu. Kiviä. Niitä on hyvä väistää. Kyllä jos pääsisi edes maaliin asti tässä aluksi. Vasen eturengas näyttää kovasti huonolta. Saattaisi olla korjaamo välillä, että voisi käydä vähän fiksaamassa. Missähän kaukana se menee jo? Kuinkahan? Ehjä. Aha, siinä oli puu. Aha! Sain sen kipattua. Tai tota pitmanuuverin tehtyä, mutta se voi koitua mun kohtaloksi, koska se ei varo meikäläisen kulkemista, vaan se tasauttaa sieltä sitten takalistoon kyllä täysiä. Sitten kun se pääsee sille etäisyydelle, niin sitä ei paljon kiinnosta, että meneekö edessä joku. Ei vittu! Rengas puhkes. Tämä on vaikeeta. Kyllä sama temppu uudestaan. Tämä alun saa mennä aika kovaa. Se on pysyy tiellä. Mutta tuo rotko on paha. Jaha. Tämä pitää tulla selviä tämä. Tämä seuraava pitää tulla semmoisesta sopivassa kulmassa, että mä en tiedä, onko sellaista mahdollista tulla nätisti alas sille, ettei tulisi mitään vahinkoa. Jotenkin epäilen, että se ei ole mahdollista tulla siitä sille, että kaikki ruuvit ja puutit pysyis paikallaan. Ja tää puoltais, mutta tässä möykkelikas tiessä aika mahdoton sanoa, että puoltaako tämä? Mennään sitten tien kautta. Niin pitkälle kuin tietä pitkin pääsee. Tämä muuten puoltaa jo. Joo, eturengas on paskana. Tämä on vähän niin kuin hyvin haastava tämä tehtävä. Näistä niin kuin ei pääse kulkemaan näistä paikoista ilman, että auto hajoaa heti ensimmäisessä kohdissa. Nyt on sen verran näköistä kiveä, että sen näköistä kiveä, että niitä kansi yrittää varoa. Nyt se jyrisee jossain takana se tyyppi. Mä tällä hetkellä en ole niinkään kiinnostunut siitä, että olenko maalissa ensimmäinen, mutta vaan siitä, että no niin, nyt se tulee sieltä, kun se on vihainen. Ohi meni niin, että heilahti. Haluaisin selvitä maaliin asti. Vaikka sitten toisena. Oh fuck. Se ei haittaa niinkään, että tulisi häviä, mutta koska pääsis edes maaliin asti. Tää saakeli vaikea ajaa, kun tää möykyttää koko ajan. Tässä ei kyllä paljon kahvit pysy kipossa, jos niitä semmosen yrittää kahvia tässä nautiskella, niin se on kyllä rinnuksilla ja housuilla saman tien. Ui suokin, tossa meni lähetä kivet. Onneksi en huomannut aikaisemmin, olisin panikoinut vaan suottu. Tuo taas tämmönen kapasempi paikka. Se meni ihan nätisti siitä. Mut mä en kun tuu samaan kiinni enää sitä. Jos ei se sählää mitenkään, eihän se sählää, se on
tietokone, joka ajaa. Se on koodattu niin, että se ei sählää. Pitäis saada katolensa pyörähtämään, niin sit mä voisin voittaa tän kisan. Failed. En ehtinyt sinne maaliin rakkeudessa. Kokeile vielä yhden kerran. Eli sitä ei vaan voi, se vaan pitää voittaa. Se voitti mut 3 checkpointilla. Mä uudestaan liukasta. Joku. Ei, mä en onnistu pit manuveria, ei se onnistunut. Tässä uusi yritys. Ha! Pysypä katollas. Nyt mä en tiedä, jäikö se katollensa pysyvästi vai pääseekö sieltä kohdissani kaasuttelee. Mut nyt mulla on chanssit päästä tämän läpi. Aina kolahtaa joku. Nyt jos ei se pääse kierrättämään oikein päin sieltä, niin mulla on chanssit päästä tässä läpi. Huijasin, myönnetään, mutta ei mulla mitään hyvää selitys siihen, muuta kuin se, että mä haluan päästä tehtävän läpi. Oh-oh. Ui. Jep. Nyt mä emme ota sitten kovin suuria riskejä ainakaan. Haastan tien kautta. Vähän tasaisempi pätkä. Tässä pitää tulla alas. Sitten se oli tonne. Mennään täältä vähän ylempää. Hop, kiviä. Perhän kun nuo kivet on saman värisiä kuin kallio, niin myös saattaa tuppaa olemaan asiat, mutta niitä on jokseenkin hankala bongata täältä. Tommonen ei tarvitse kovin isokaa kivi olla, niin kun se kasahtaa tonne sopivaan kohtaan, niin se on rikki se auto. Tässä voisi olla kyllä vähän korkeampi maavara. Tuntuu, että kolahtelee vähän turhan paljon. Tai hyppii näin mielettömästi. Sillan alitse. Mä en kyllä tiedä, miten tuo mahdollista voittaa toi tietokonekuski ilmoittaa sen turppaa nurin. Tää on ihan... Nätisti. Steady as she goes. Pääsinkö mä tänne aikaisemmin, tai siis viime kohdassa, jossain näissä kohtaa, niin se oli maalissa. Ei se ero ihan näin paljon tainnut olla, mutta ei paljon puutu. No! Eturengas meni puhki. Pienellä ne puhkee kyllä. Noni, nyt meni ohjaus. Ohjaus vähän niinku kehnommaksi. Mut vielä se kulkee. Tää on muuten vaikea tehtävä. Nostan hattua sille, joka... Tai no, ei mun nyt oo hattua päässä, mutta jos olisin, nostasin. Sille, joka tän tehtävän pelaa läpi ilman, että se... paskoa ton kilpailijan auton heti alussa. Koska mä ajan tässä niinku... Jos ei ois mitään niinku väliä, niin mä ajasin tän vielä hitaampaa, mutta mä yritän tää jonkinlaisen ajan saada aikaiseksi. Tois viimeinen.
Ja sitten vähän jäähdyttelee. Success. Ja sieltä tuli kultainen killukka. Huhhuh. Se oli vaikea tehtävä. Selvitin sen vain, koska olin ilkeä ja kaadoin vastustajan kulkuneuvon nurin. Siellä on vielä tehtävä, käydä katsoa, mitä sieltä löytyy. Jos olisi vielä yhden kisan ajelemassa tossa. Noniin. Saimme tehtävä alueelle. Oi ei, samannäköiseltä kuulostaa kuin äsken. Jaha, no niin hippi. Eikä mä taas sitten. Silloin on tommonen puhtaan näköinen. Jaha, sori. Nyt mä taisin voittaa tän. Koska mä paskoin sen liikenteen suorittamiskyvyn. Minkä? Paskoin sen etenemiskyvyn. Se vaat mulla on itellä renkaas kehnona. Tää nyt oli vähän, no, niin. Rumasti tehty. Mun ei tarvitsisi pistää se katollensa, mutta ajattelin, että tosta vähän aikaa sillä, että mä kipsautan sen pitmanuuverilla ympäri, mutta tässä on kyllä vielä se homma, että mun auto on silleen paskana, että tää voi käydä vielä huonosti, kun ajelen täällä tällä aika leväperäisesti ja hirveellä riskillä. Ilkeä kusipää oli nyt kyllä tämä, kun tässä mulla olisi ollut vielä chance pysykin voitolla, kun ups. Kun hukkasin sanat. Kun tää on tasaisempi tää maasto. Mutta nyt kävi näin. Voittajan on helppo hymyillä. Oli se voitto sitten. Hommattu kuinka epäreellisesti tahansa. Ui, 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 ui. Ehkä mä kokeilen jossain vaiheessa ratin kanssa ton tämän kisan uudestaan, mutta mä en tiedä. Kai ne pääsivätkin valitsemaan uudestaan nämä kisat täältä, ettei tarvitse. Ettei tarvitse lähteä niinku tai niinku, että ei. Kartaltahan ne. Fuck! Se oli aika nätti ponkasu, pökkäsy, kolautus. Pitkä kisa saa tämäkin kyllä. Se on vähän silleen hassua, tyhmää, hölmöä, että tässä kun kerran mällään tänne, kun nyt on toi rengas tuo paskana, niin se vika ei tietääkseni pahene, ellei mä törmää sitä uudestaan johonkin. Kun oikeastaan kuvittaisin, että se olisi rengas ihan väärässä kulmassa tai hankaa johonkin, että sieltä ajan myötä menisi sitten joku pultti irtoisi tai siis menisi poikki tai muuta. Tässä nämä vauriot on sille, että pysyy. Pysyy niin kauan, kunnes tulee lisää vaurioita. Fuck you! Vähän pöllytellään hiekkaa takana tulijoiden silmille, että ne ei saa mua kiinni. Se yksi raukka paskaa siellä vieläkin katollansa. Nyt tulee vähän sen näköinen mutka, että tosta vetää. Tää niinku kauheasti on vitittu kaiteita laittaa näille teille. Ihan hirveän turvallisesta teistä ei tässä ole kyse. Oh-oh. No, tehtiin pieni oikaisu sitten. Jessus. Waps. Vähän käsijarrukäännöstä.
Nyt on noin sillan päädyt on pahoja, kun niissä on tuommoinen pylpyrä tällä. Tällä puolella, siihen tökkäsee, niin se vetää se kyllä sitten kerralla lunastuskuntoon. Nyt pitää vähän varoa. Semmonen. Se pääs maaliin kuitenkin. Se lähti pois. Siinä oli tämä kampanja. Ei se näytä mulle noista... Miksi se näytä mulle näitä muita juttuja? Sellainen seikkailu. Ensi kerralla jotain muuta taistetaan samaa paskaa kuin ennenkin. Heipä, hei.